Moikka moi kaikki, tänään tulee joku uusi karnevapäivitysvideo. Ja tässä on viikko 2 jo tullut, mutta ei se varmaan haittaa. Ja mä oon sit käynyt täällä jo. Eikä sekään varmaan haittaa. On se teille parempi, kun mä oon käynyt täällä, koska te saatte nähdä ne 2 uutta juttua helpommin. Koska mä oon käynyt täällä jo. Jup, mut siis se on karnevaali. Mä näytän hauskimmat jutut, tän on hauskimmat, mutta jutut 13 minuuttia, eli mun täytyy alkaa sitten, kun jos tämä video kestää 13 minuuttia, niin mä kuvaan tosta. Joo, eli 13 minä en varmaan selviisi näkään, mutta täällä on tällainen. Mennään tähän laitteeseen. Viime jo ylös. Mulla ei oo hirveän kauan aikaa kuvata tätä. Eikä tällä laite. Tätä maailmankyöllä muuta kuin mä hyppään sieltä kyydistä, koska tää on vähän tylsää. Koska tää kuitenkin pääsee ilmatteeksi. Se täytyy olla Roblox-tili. Ei muuta. Ja täytyy tietää mikä tän pelin nimi on. Ja täytyy osata mennä tänne. Noin. Ja sitten näin mä voittaa tikettejä. Nice. Jos tuossa käy. Täällä on tää uuden viikko 2 juttu ja tämä haluan näyttää. Tää on hauska. Niinku tässä vaan... Moi takapenkillä, no ihme. Vai onko tästä... Mihin se katos? No niin, meno! Tää on tällainen hata. Ja tässä ei saa nopeutta hyväkin, koska tää on ihan aivan nopea muutenkin. Ja nämä mä nautin omituisimmat valtiautot. Ja mä saan... Toivoin ja oikkaa, että mä saan pavisekkaa ton työntämättä. Ja täällä on muuten tällainen sommerkarnivaali juttu. Nyt tää tunneli, tää on mun lempikohta. Viiu. Tää näyttää niin hienolta. Viiu. Nyt mä tuun. Baum. Onko mä... Mä tulin jo siitä ulos. No. Tollanen. Maailmanpöydän saatte käydä itse katsomassa. Ilmoitus vaan. Nyt pelataan näitä pelejä. Poing. Mä pelaan 1 keuan. Mä pelaan heti näitä. No tää eka on niin helppo. Ja sitten tää upea vähän liikkuun. Eikä sitäkään pitäisi olla kovin haastavaa. Mä melkein sain aika monta. Kansi vaan lämpäätä. Oikeasti. Mä vaan lämpää tohon keskellä ja se toimii. Tohon, missä lukee noin numerot, siihen kansi lämpätä. Noin. Ja mä sain ihan saivaasti tokeneita. Ja täällä on tää uusi talo, jota mä en kyllä todellakaan näe ostaa. Mut silti on ihan saivan hieno. Tikkataulu. Ei oo mitään hajua, mitä hetki. Käytetään. Joo, ei oo mitään hajua. Vaikka pystyykö sitä edes käyttämään. Mut tällainen talo. Mä näytetään koko talon Brookhaven, nice. Pysykää uudestaan, ei. Ei, tylsää. Mut ihan hyväkin, koska varmaan tää olisi jo pois täältä, jos sen pystyis. Kiva, jos koko ajan sitten vaan näin suusainakonot pois. No, sitten ainakin sai monta autoa. Juu, tällainen. Sitten täällä on tällainen. Mä en oo muuten ikinä käynyt tätä loppuun asti. En varmaan tuukkaan käymään. Tänä kyllä mä tuun tän käymään, mutta en varmaan tätä päivitystä tuu käymään loppuun asti, koska mulla on rajoitettu aika, voisi niin sanoa, että joku pari minuuttia ja pystyn kuvailemaan. Ja sytävintä on se, että tässä on mitään nappia mene suovaan ylimpään kerrokseen. Tätä mene suovaan ylimpään kerrokseen, se olisi niin helppoa. Täällä on joku, tässä mä en ole muuten ollenkaan koittanut. Joten, oho, hei, mä lähdin sitten vahingossa. Aiotaan tää, mä vihaan tätä, mä en osaa pelaa tätä. Täytyykö tässä niinku olla olematta osumatta palloihin vai mitä? Koska mä ammun tohon palloon, mut se ei mene vikki. Tää on outo peli, juu mä en osaa pelaa tätä. No otetaan toi peli.
kuinka monta minuuttia vielä siihen, koska mulla ei ole paljon aikaa. 8, ok, sillä vein me voidaan käydä vaikka siinä maailmanpöydässä. Kyllä me voidaan siitä käydä, koska mun täytyy kuitenkin kaikki näyttää. Juuri tähän tulee suoraan tää. Nyt mä oon maailmanpöydässä. Tipi! Täällä me mennään. Tää menee vaan tosi hitaasti alaspäin. Koliko? Minä saan sen. Juu, mä sain sen. Hyvä. Mä saan ton. Mä tipuin, no. Ei enää mennä. Koska mä en pysty. Juu, täällä ei oo paljon mitään muuta. Nyt mä näytän sen uuden emoten. Tässä voi tulla kopuetti, joten mä jätän musiikin pois. Mutta jos haluatte kuulla tämän musiikin, niin tulkaa tähän peliin. Koska mä veikkaan, että on aika lailla copyrightia. Enkä mä halua copyright-ongelmia. Mulla on jo 3 kertaa tullut niitä ja mä oon poistanut heti ne videot paitsi sen ekan. Joo. Tollanen. Joo, mulla on nyt niin kerran verran kiire, että mä pystyn näyttämään tota 5 minuutin juttu. Joo, mä en pysty kuvaan tota. Joten, joo. Mutta esimerkiksi Hetta on tehnyt tosta soutin, että sitten näette. Kiitos katsoit tämän videon ja mä en jaksa nyt kuvaa näitä. Ja nähdään sitten ensi videossa ja mä näytän vielä tämän. Se ois. Moikka! Pau!